Venäjän hyökkäys Ukrainaan on mullistanut myös suomalaisen liikennepolitiikan. Alueellisten intressien sijaan nyt korostuu turvallisuus. Verkkouutisten asiakysymyshaastattelussa liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne. Olit maaliskuussa seuraamassa Lapissa paikan päällä Naton sotaharjoitusta Nordic Response 24. Ja kyseessä oli ensimmäinen kerta, kun Suomen liikenne- ja viestintäministeri oli paikan päällä sotaharjoituksessa. Minkälainen kokemus tämä oli? No, tämä oli tietenkin tässä maailman ajassa, tässä turvallisessa poliittisessa tilanteessa, niin aivan keskeistä, että me olimme meidän ministeriöstä ja minä ministeristönä oli siellä niin kuin fyysisesti läsnä tsekkaamassa tilannetta. Eli kokemuksenahan se oli todella niin kuin avartavaa. Toki niin kuin joka puolella huomaa aina sen, että liikenne- ja viestintäministeriö liittyy itse asiassa hirveän moneen asiaan, kyberturvallisuuteen, nyt tähän GPS-häirintään, meidän ihan perinteiseen liikenneinfraraiteisiin teihin, mutta se, että oltiin siellä paikan päällä näkemässä, kuinka massiiviset vaatimukset tällainen mittava sotaharjoitus ja sitten se tositilanne meidän infralta edellyttää. Ja olin kyllä otettu meidän kantahenkilökunnan osaamisesta, meidän reserviläisten sitoutumisesta siitä kokonaisuudesta. Ja kyllä mä koen, että tässä maailmantilanteessa se, että liikenne- ja viestintäministeriö ottaa entistä enemmän niin kuin vastuuta ja myöskin näkyvästi vastuuta siitä, että meidän kansallinen turvallisuus vahvistuu. No miten se ajatellaan suomalaista liikenneinfraa, niin onko se siinä kunnossa, että se toimisi kriisitilanteessa? Että itsekin siinä tiedotteessa laitoit sitten tällaisen lauseen, että infrainvestointien tarvetta ja priorisointia tullaan tarkastelemaan näiden harjoitusten jälkeen erityisesti sotilaallisen liikkuvuuden ja huoltovarmuuden näkökulmasta. Ollaanko me tässä ajan tasalla? No meillähän on perinteisesti erittäin pitkään hyvä yhteistyö puolustusvoimien ja puolustusministeriön kanssa, mutta tällä hetkellä olemme siis tiivistäneet sitä ja vaihdamme tietenkin sitä tilannekuvaa ja käsitystä siitä, että mitä se infra oikeasti edellyttää tai mitä sinne siellä pitäisi satsata enemmän. Kaikki ei ole ihan siinä kunnossa kuin pitäisi. Tästä ollaan täysin yksimielisiä, mutta tietenkin me puhutaan turvallisuuspoliittisesti, puolustuspoliittisesti sellaisista asioista, että me ei ihan kauheasti tuolla huudella. Tietenkin tiedetään se, että VT21 Lapissa, tietenkin sillat, jotka tuonne Ruotsin suuntaan menee ja raideyhteydet, että niissä on paljon korjattavaa, mutta mä väitän kuitenkin, että meillä on vakaa tilanne. Puhutaan sitten sotilaallisen liikkuvuuden edellytyksistä ja muusta, että kyllähän Suomi niin kuin hommat hoitaa ja koneisto toimii, mutta ei olla kuitenkaan läheskään sillä tasolla kuin pitäisi. Ja tämä priorisointi itse asiassa, kun meillähän on tietenkin hallitusohjelmassa oma kirjaus, 3 miljardin infrapaketti, ja nyt kun tilanne muuttuu koko ajan, niin kyllä meidänkin täytyy peilata myöskin niitä, niin kuin sitä maailmantilannetta, turvallisuustilannetta siihen, että mihin me pistämme infrassa rahaa. Eli kun me käymme ministeri Häkkäsen kanssakin keskusteluja ja ministeriöt keskenään, niin kyllä me katsomme tietenkin sillä tavalla, että ne niukat rahat, jotka meillä on käytössä, niin käytetään turvallisuuden hyväksi mahdollisimman hyvällä tavalla. Niin, mainitsit tuon hallitusohjelmaankin kirjatun lähes 3 miljardin euron liikenneinvestointiohjelman. Ja nyt kun turvallisuustilanne on muuttunut, niin voiko tässä olla sellainen tilanne, että jotain jo sovittua jää pois ja rahaa laitetaankin tähän turvallisuuteen? No me ei ihan välttämätöntä tarkastella sitä kokonaisuutta uudestaan. Siihen tarvitaan tietenkin koko hallituksen näkemys ja yhteinen päätös sitten, jos sinne, ja toivottavasti saadaan tiettyjä painopisteitä muutettua. Että korjausvelka on tämä kriittinen, joka meillä kasvaa koko ajan hurjaa vauhtia, ja tämä hallitus on sitoutunut siihen, että sitä taitetaan kasvua ja yritetään mahdollisuuksien mukaan niin kuin pidemmällä aikavälillä saada sitä kuntoon, mutta kyllä sotilaallisen liikkuvuuden, huoltovarmuuden tarpeet tulee korostua myöskin tässä ja kohti riihtä, kun nyt mennään, niin mä toivon, että kun meiltä löytyy yhteistyössä puolustusministeriön puolustusvoimien kanssa näkemyksiä siitä, että tiettyjä asioita olisi hyvä painottaa enemmän kuin mitä hallitusohjelmassa silloin vuosi sitten ehkä ajateltiin, niin toivottavasti päästään
järkevää yhteiseen lopputulokseen. Mutta kyse on priorisoinnista tämän rahamäärän sisällä, että ei ole enää uusia miljoonia tai miljardeja tulossa. Että... Ei ole. Että kyllä me puhumme siis siitä, että se käytettävissä oleva raha, siinä täytyy painopisteitä katsoa hieman toisin. Meillä on tietenkin toisena isona painopisteenä se elinkeinoelämän tarpeet, eli ensin tämä turvallisuusnäkökulma, sitten elinkeinoelämän tarpeet. Ja se on myöskin sellainen kokonaisuus, jossa täytyy tietenkin sillä olla aina todellinen tarve. Ja kuten sanoit, niin julkisuudessa ei kannata liikaa näistä yksityiskohdista puhua, jos kyse on turvallisuuspoliittisista ratkaisuista. Joo, ei tietenkään. Ja tietenkin niin kuin korostan sitä, että meillä viranomaiset ja ministeriöt tekevät erinomaista yhteistyötä, mutta nyt tämän hallituksen aikana ja viime syksystä alkaen, niin kyllä sitä yhteistyötä on tiivistetty huomattavasti. Ei vaan tällaisten harjoitusten muodossa, vaan myöskin se yhteydenpite on hyvin tiivistä. Mennään hetkeksi yhteen tällaiseen ehkä tulevaisuudessa kaukaisempaan hankkeeseen. Julkisuuteen putkahti helmikuussa tieto Turussa kaavailtavasta tällaisesta raideyhteydestä Turusta Tukholmaan. Siinä on ollut mukana turkulaisia erilaisia yhdistyksiä ja vaikuttajia puuhaamassa tällaista raideyhteyttä. Ja sitä on puhuttu myös, että kyse olisi turvallisuuspolitiikasta, koska kriisitilanteessa voi käydä näin, että meriyhteydet menevätkin poikki ja sitten toisaalta Tallinnan yhteys, tämä kaavailtu raideyhteys, niin se olisi sitten epävarmempi. Se on lähempänä Venäjää ja siinä on tämä Suvalkin käytävä, mutta tätä ei siis ole hallitusohjelmassa eikä nyt ole lähivuosina toteutumassa, mutta miten suhtaudut tähän? Mä näkisin ehkä, olisin hyvinkin jalat maassa, että jos me puhutaan useamman 100 kilometrin pituisesta sillasta, niin ei ole ajankohtaista siihen, ei ole tarvetta. Ja myöskin jos miettii tätä turvallisuusnäkökulmaa toisella tavalla, niin kyllä se maayhteys tuolla Ruotsiin ja Norjaan tuolla pohjoisessa on se ykkönen. Ja tämän lisäksi tietenkin, että satamat, meidän länsirannikon satamat, että niiltä on sitten se meriyhteys. Sillat ovat kuitenkin aika alttiita erilaisille. Kyllä, ja osahan tästä oli kaavailtu, että menisi myös tunnelissa, muistaakseni. Kyllä. Pisin olisi noin 30 kilometriä, mutta ei kuulosta silti realistiselta tai et innostu tästä hankkeesta. No en, kyllä mä satsaisin siihen, että me hyödynnetään meidän nykyistä infraa, parannetaan, vahvistetaan sitä, hyödynnetään meidän satamia. Ja tietenkin ne yhteydet, että jos puhutaan esimerkiksi Vaasan ja Uumajan välisestä yhteydestä, jota nyt selvitetään, se on 80 kilometriä, että onko siinä laivaliikennettä lisäämällä mahdollista saada parannuksia aikaiseksi vai mikä tämä tämmöinen siltakuvio on. Että täytyy olla hirveän realistinen. Jos vertaa esimerkiksi nyt siihen, että mikä tuo Tallinnan tunnelikeskustelu on, siinäkin puhutaan helposti 15 miljardin investoinnista. Että nyt niin kuin mittakaava pitää saada ensin niin kuin haltuun ja sitten se, että paljon meillä on oikeasti tässä taloustilanteessa käytettävissä olevaa rahaa ja kuinka se hyödyttää suomalaista turvallisuutta ja yhteiskuntaa parhaiten. Että kyllä mä näen, että maayhteydet, satamat kuntoon, parempaan kuntoon vielä. Tietenkin lentokentät. Meillä on paljon, jonka päällä on hyvä rakentaa ja saadaan niin kuin näkyviä tuloksia pienemmällä rahalla. Yksi tässä ja nyt hanke on tämä länsiratakeskustelu, niin sanottu tunnin juna. Ja siihenhän valtio on sitoutunut, että rahoittaisi siitä 51%. No viime aikoina nyt on kunnat puhuneet taloudellisesta ahdingostaan. Onko tämä 51% ehdoton osuus, mistä valtio ei tule tai mitä valtio ei tule kasvattamaan? Jos lähdetään ensin siitä, että meillä oli siis kolme isoa raideyhtiötä, jotka viime kaudella perustettiin, eli Itärata, Suomirata ja sitten tämä Turun tunnin juna, joka on nyt muutettu länsiradaksi, niin kaikissa oli nämä prosentit 51-49. Ja sen jälkeen sitten, kun tämä iso Suomi-ratalinjaus muutettiin pieniksi lentoradaksi, niin valtio osti siitä Finavian ja lähes 20 kuntaa ulos ja sen takia siinä sitten valtion osuus nousi. Mutta lähtökohta on se talouspoliittisen ministerivaliokunnan päätös rahoitusosuuksista länsiradalla, eli kyllä siellä on 51-49. Ja aina kun puhutaan isoista hankkeista, niin
tietenkin mitä enemmän siinä on maksajia ja hyötyjiä, niin sitä laajemmin myöskin pitää olla alempi, pitää myöskin sen olla sen rahoituspohjan. Ja se, mihin nyt ollaan sitouduttu, niin se on 306 miljoonaa, joka on tähän EU-hankehakemukseen sidottuna. Ja odotetaan kesä-heinäkuussa sitten sieltä EUn suunnalta päätöksiä siitä, että paljonko saadaan ja saadaanko. Väitän, että kyllä sieltä saadaan ja parhaamme teemme tietenkin EU:sta kaikki mahdollinen otettavissa oleva raha saadaan tänne Suomeen. Mutta tällä hetkellä tietenkin keskustellaan jatkosta ja nyt me puhutaan kuitenkin tämän hallituskauden aikana maksimaalista 460 miljoonasta ja se on hallitusohjelmassa kirjattu. Ja siihen sisältyy tämä mahdollinen EU-rahoitus sitten tähän osuuteen. No, tämä on näin, että se EU-rahoitus, mikä sieltä on mahdollista saada, niin tietenkin se jaetaan suhteessa näihin osuuksiin 51-49, tämä on niin kuin se lähtökohta. Joo, okay. Ja katsotaan sitten, että nythän meillä on 20 kilometrin pätkää, jotka on siinä EU-hankehakemuksessa laitettu eteenpäin ja niiden kanssa edetään. Ja katsotaan, kuinka pitkälle rahat riittää. Seurataan tietenkin tarkkaan sitä tilannetta, että miten markkinoilla on mahdollista kilpailuttaa parhaalla mahdollisella tavalla. Ja itse olen erittäin tyytyväinen myöskin siihen, että Länsirata lähti yhtiönä viime syksyn keskusteluja ja omistajaohjaukseen, joka on vastuullani jälkeen, hakemaan myöskin niitä säästöjä. Siellä on miljardiluokan säästöt jo löydetty. Loppuun vielä ihan lyhyt kysymys siitä. Me ollaan puhuttu nyt tässä uusista investoinneista ja vanhojen teiden parantamisesta, mutta jos katsotaan vielä tätä itärajan ajankohtaista tilannetta, julkisuudessa on välillä puhuttu siitä, että jos nyt riskinä on, että ihmisiä lähtisi tulemaan sieltä maastorajojen ylitse, niin on olemassa tällaisia vanhoja teiden pätkiä siinä rajaseudun lähistöllä, niin kuinka paljon niitä on ja minkälainen riski tai mahdollisuus nämä tienpätkät olisivat sille, että niitä käytettäisiin hyväksi? No, nyt mennään sellaiselle alueelle, jotka liittyy niin tiiviisti meidän turvallisuuspolitiikkaan, että tämä on ehkä parempi, etten kommentoi, mutta ilman muuta on selvää näin kuitenkin, että tämä hallitus haluaa ja on menossa siihen suuntaan, että meidän infra vahvistaa meidän turvallisuutta, on sitten kyse kansallisesta turvallisuudesta tai liikenneturvallisuudesta. Hyvä, kiitos haastattelusta liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne. Kiitoksia.